No niin, ja kolmas erä alkaa. Ja tämä merkitsee sitä, että nyt on roolissa sitten tietokone, joka valitsee teistä oikein vastanneista sen puhelinnumeron, joka pääsee suoraan lähetykseen mukaan. Ja tietokone antaa tällä kertaa. Kuvia ottaa. Tuossa on tuo. Tulee numero. Tuon kameran, kato. Ja puhelinnumero Kamera. on 8. Kato kamera. Oi! Anna minä. Kukas siellä? Päivi, saat se onnenjohtaja suoraan lähetykseen. Kerro vähän. Mistä se Kohta palaa kahvi. Sitten samat pistemäärät tulee toisella kilpailijalla. Antakaa kohta kakku. Hyvä. Ja kolmas erä menee sitten tavalla, että te laitatte panoksia yli jokaisen Oi, tuossa on. Äiti, mä puhallan. Oi! Niin. Äiti, mä puhallan nuo. Mutta ensimmäinen kysymys. Muolat. Mä vaan. Mutta sitä ennen otetaan panokset ja panoksen voi laittaa nyt sitten Jokeri ensin. Laitat yhden panoksen. mennään tuonne sille puolelle. Jokeri, sä myös vastaat aina ensin, mutta panoksia voit lähtysmuotoon. No niin, nyt mä oon kyllä pieni. Hyvä yritys. No niin. Vastaus on ollut 1919, mutta ei aseteta. No se on missä Antti ja Onko virtahevot seisaallaan? Niin. Vois Niko! No sinä olet liian kaukana, niin tarvittaa se lähempänä. Elikkä molemmat Niko! mennään sitten seuraavaan. Hei, yltä. Saanko panoksesi Jokeri? Niko, kato tänne! Niko! Laitat 2 pistettä. Ja kysymys kuuluu 8 pisteen kysymys muuten. Minä vuonna ensimmäinen julkinen TV-lähetys toteutettiin Suomessa, Jokeri? Ja Tuula. Sattuu, siellä puhuit siinä vesilassissa. Hyvä. Yhdellä vuodella vippastaan meidän Jokeri. Ei, Miku. Ja sitten me mennään vielä Tässä on kenties. kysymykseen. Saanko panoksesi Tuula?